Eräs ehkä kaikesta tärkeimmistä, ehkä tärkeinkin, kenties valtiopäivämme kaikista tärkein kysymys. Tämä retoriikka toistui, kaikui, herätti nukkuvia kaikissa saleissa ja taloissa, joissa säädyt kokoontuivat 1863-64 valtiopäivillä. Eniten keskustelua herätti näillä valtiopäivillä naimattoman naisen täysivaltaisuus sekä holhoojan naimavallan poistaminen sekä kysymys viinanpoltosta. Saiko sitä enää polttaa kotona? Tästä edellä mainitusta kysymyksestä kirjoitin pro graduni tasan 30 vuotta sitten ja vuosi sen jälkeen artikkelin Historisk tidskrift för Finlandiin. Mitä tapahtui näillä valtiopäivillä, mitä tapahtui naisen asemalle? Jo keskiaikaisissa maakuntalakeissa oli säädetty, että kaikilla naisilla piti olla holhoja. Näissä lakeissa myös leskellä oli holhoja. Nainen ei saanut itse päättää raha-asioissa, ei saanut itse edustaa itseään esimerkiksi tuomioistuimessa, eikä saanut, mikäli tällaista oli muutenkaan mahdollista, äänestää missään. Kun tuli suuri lakimuutos 1734 vuoden laissa, leski vapautettiin holhoudesta. Tämä oli tilanne jokaisessa Euroopan maassa, Venäjällä, Yhdysvalloissa oli saman näköistä. Tunnettu tämmöinen rikas itsenäinen leski on kenties keltaisen sampanjatalon Veuve Clicquot. Tunnettuja ovat myös esimerkiksi kirjallisuuden kautta ne naiset, jotka olivat holhouteen sitoutuneita. Jos puhutaan tästä ajasta 1860-luvusta, niin moni valistunut ihminen oli lukenut esimerkiksi Love Almqvistin De Gore Ann ja siellä seurannut nuori Sara Wibeckin seikkailua, kun Sara ei pystynyt itsenäistä liiketoimintaa toteuttamaan, vaikka hänellä oli kaikki kyvyt tähän. Samoihin aikoihin ilmestyy myös Fredrika Bremerin Hertta, jossa nainen sitoutuu hoitamaan vanhaa miestä. Muita mahdollisuuksia ei ole. Ja näistä asioista kaunokirjallisesti kirjoitti samoihin aikoihin myös Fredrika Runeberg, mutta hän käytti sadun muotoja. Hän on kirjoittanut useita novelleja, joissa nuoret naiset polttavat itsensä, kuolevat tai toisella tavalla muuttuvat ja vapautuvat. Todellisuutta näistä holhotuista naisista on tutkinut muun muassa Hannele Kurki, joka kävi lävitse niitä 744 anomusta, joilla suomalaiset naiset keisareita anoivat erillisoikeutta holhouksesta. Tässä hänen materiaalissaan kohdataan aivan samanlaisia tyyppejä. Tämä Sara Wibeck-tyyppinen nainen, joka edustaa uutta keskiluokkaa, ei ole talonpoikainen, ei ole korkeasta porvarissäädystäkään, jotain siinä välissä ja pyrkimässä eteenpäin. Ja hänen materiaalissaan esiintyy myös tämä hieman vanhentunut nainen, joka haluaisi tehdä jotain, joka ei ole päässyt naimisiin ja haluaisi tehdä jotain itsenäistä elämässään. Kaikki nämä naiset Hannele Kurjen materiaalissa tosiaan hyvin nöyrinä, toisin kuin nämä romaanihahmot, jotka uskaliaina etenevät ja taistelevat holhousvallan ja muuta valtaa vastaan. Hannele Kurjen materiaalista toki myös kävi ilmi tapaus, jossa nainen, jolla oli 8 lasta, oli elänyt samassa huushollissa kuin timpurimies, joka oli luultavasti kaikkien näiden, tai monen ainakin näiden lasten isä, oli holhoussäännöksiin vedoten vaatinut sekä suvulta että köyhänhoidolta apua näiden 8 lasten hoitoon. Ja täällä päiviteltiin näissä papereissa sekä köyhänhoidon että suvun puolesta, että jo oli ihmeellistä, että tällainen nainen ei saanut muuttaa minne halusi ja tehdä aivan mitä halusi itse elättääkseen näitä 8 lasta.
valtiopäivät päättivät ja loppujen lopuksi aika yksimielisesti siitä, että naisen holhous loppui, siis naimattoman naisen holhous. Ensin 25-vuotiaana ja hieman myöhemmin 21-vuotiaana. Nainen sai itse kaikki ne kansallisoikeudet, joita naiset siihen aikaan pystyivät saamaan. Samat valtiopäivät hän itse asiassa päättivät myös siitä, että nainen sai äänioikeutta kunnallisvaaleissa. Tästä keskusteltiin hyvin paljon vähemmän, luultavasti siksi, että tämä holhouskysymys oli jo murtanut jäätä. Kun lähdin tutkimaan tätä, katson jo. Olette ehkä jo nähneet tämän näyttelyn, joka näyttää loistavasti, miten nämä valtiopäivät asettuivat, kuten Topelius sanoi, jäänlähdön aikaan. Aikaan, jolloin teollisuus rupeaa murtumaan Suomessa, aikaan, jolloin privilegioita lakkautettiin, aikaan, jolloin kaikin tavoin yritettiin vapauttaa se, mikä yhteiskunnassa sitoi yksilön. Myös palkollissäätöä muutettiin tällä valtiopäivällä. Joten oli aika luonnollista, kun tutkin asiaa, ensinnäkin sijoittaa tämä reformi naisen holhouksesta vapauttaminen juuri tällaiseen yhteyteen, liberalismin kasvuun, taloudellisiin vapauksiin. Ja tästä sain paljon tukea ruotsalaisesta tutkijasta Gunnar Kvististä, joka oli tehnyt aivan vastaavan tutkimuksen Ruotsissa. Hän ehdotti kirjassaan, että naisen vapautuminen oli osa toista suurempaa projektia. Projektia, jota hän kutsui luoton lisäämiseen, mutta se tarkoitti taloudellinen vapaus ja tämä luotolla eläminen, elämäntapa, jota tunnemme hyvin tänään, jossa yksilön vapaus ja sitoutumattomuus on tärkeä osa ja että yksilö korostuu. Kun tämän sanoin, niin silloinen oppi-isäni, ehkä nykyinenkin Matti Klinge, sanoi, että älä osta tätä ruotsalaisen selitystä. Tutki lisää, olisiko tässä muuta vielä. Suomi ei ollut niin teollistunut maa tähän aikaan kuin Ruotsi. Saattoi olla muutakin tässä näiden päätösten takana. Olin kumminkin löytänyt hyvin paljon tukea myös tälle Gunnar Kvistin teorialle. Suuri kannustus oli porvaris- ja talonpoikaissäädyssä ja myöskin aatelissäädyn teollisuusmiehien kesken. Eli kaikki ne, jotka saattoivat toivoa esimerkiksi rahan ja sahakaupan vapauttamista, myös puolustivat naisen se, että nainen ei olisi enää holhouksessa. Ja silloin, kuten nytkin, naiset olivat metsänperijät. Tarvittiin nämäkin metsät vapaaseen käyttöön. Samoin ne, jotka puhuivat naisen puolesta ja tämän reformin puolesta, myös todistivat sen, jonka oppi-isäni oli myös monta kertaa sanonut, että laki on aina jäljessä. Asiat voi olla tosiasiat ovat muuttuneet paljon ennen kuin laki näistä säätää. Ja varsinkin talonpoikaissäädyssä todisteltiin siitä, että tämmöinen säädös naisen holhouksesta vapauttamisesta on täysin turha, koska ovathan heidän tyttärensä jo piikkoina liikkuneet vapaasti siitä lähtien, kun olivat rippikoulun käyneet, eli olivat 15-vuotiaita. Saattoivat muuttaa maalta kaupunkiin tai ainakin pitäjästä toiseen. Ja samoin todistelivat myös ylemmän säädyn miehet, että kyllä naisissa oli jo kykyä hoitaa asioitaan itse. Tätä ne olivat todistaneet muun muassa hyvän tekeväisyystyössä, tai kykyä toimia kansalaisina, olivat todistaneet muun muassa hyvän tekeväisyystyön puitteissa. Tässä samassa todistivat moni siitä semmoisesta asiasta, johon heti tarttuivat ensimmäiset naiset, kun valittiin eduskuntaa vuonna 1907. Eli siitä, että kun naisia vapautetaan, samalla väkivalta
naisia kohtaan saattaa lisääntyä. Moni puhuivat tapauksesta, jota oli myös Hannele Kurki nostanut, tämmöinen tapaus, missä nainen, jolla on monta lasta, mutta isyys on epämääräinen, kuka auttaa, kuka hoitaa. Ja minulla jäi mieleen eräs talonpoikaissäädön lausunto, joka Raamattua lainaten sanoi, että ruotsiksi, että lika självklart som urmens väg på Helleberge är mannens väg till sine pigu. Eli ymmärrän hyvin, että nämä ensimmäiset eduskuntaan valitut naiset heti tarttuivat semmoiseen asiaan kuin naisten katurauha Helsingissä, suojakodit naisille, missä voi synnyttää aviottomia lapsia. No, lähdin kumminkin jatkoin tutkimusta, katson, onko tässä muuta kuin tämmöinen niin kuin teollisen maailman ilmentyminen, joka saivat näitä valtiopäivämiehiä säätämään tätä lakia. Ja huomasin yllätyksekseni, että isänmaa mainittiin myös aika monessa puheenvuorossa. Isänmaa jo 1860-luvulla, ainakin muodossa kansakunta. Ja selkeämmin ehkä tämän asian ilmesi eräs aatelissäädön edustaja Carl Magnus Björkenheim sanomalla, että nyt valtiomiesten pitäisi ymmärtää, että kun tähän otetaan kantaa, että vapautetaanko nainen holhouksessa, samalla otetaan kantaa kysymykseen kansakuntaa. Voiko kansakuntaa, voiko natsuun, voiko fustelan, voiko sitä määritellä ilman, että naisia otetaan mukaan tähän käsitteeseen. Eli paljastui, kun professori pani minut töihin, että siviili oli Helsingissä ja Suomessa tähän aikaan ehkä enemmän semmoista siviiliyhteiskuntaa kuin mitä oltiin arveltu. Pidettiin ehkä Helsinkiä ja keskustelu ilmapiirtä ja noin enemmän virkamielisenä jäykempänä kuin mitä se oli. Mutta tällainen kansallisuusajatus myös selvästi ilmestyi siinä keskustelussa. Ja minä sitten päätin tämän, ainakin tämän artikkelini, vähän kyllä vielä Gunnar Kvistiä kaikuen, että Suomessa naisen vapauttaminen holhouksesta liittyy suurempaan projektiin, eli kansakunnan rakentamiseen. Tämä oli 30 vuotta sitten, ja naistutkimus asteli vielä lasten kengissään. Ja Suomessa vallitsi myös ainakin sosiaalihistorian puolella suuri semmoinen teorian vastaisuus. Piti aina olla faktat todistamassa kaiken. Joten päädyin tähän, mutta nyt jos saisin tehdä sen uudestaan, lähtisin tarkastelemaan asiaa toiselta kannalta. Eli semmoisen teorian kannalta, jota ollaan kutsuttu sukupuolisopimukseksi. On niin kauan sitten, kun mä tutkin, että minä en muista näitä aivan alkuäitejä, mutta esimerkiksi Yvonne Hirdman Ruotsissa on tätä paljon tutkinut ja nyt aivan äskettäin julkaissut semmoinen Ruotsin historia, joka on hyvin, hyvin paljon kehuja saanut ja jossa hän niin kuin koko historian kulkuun soveltaa tätä sukupuolisopimusajatusta. Eli mikä se semmoinen voi olla? Se on tavallaan yksinkertaisesti sanottu tämä hiljainen näkymätön sopimus, joka meillä on siitä, mikä on nainen ja mikä on mies. Mikä sopii naiselle, mikä sopii miehelle. Ja tällainen sopimus tietysti vaihtelee ajassa ja paikassa. Se oli erilainen Ruotsissa 1860-luvulla kuin Suomessa hieman erilainen. Se on varmasti Suomessa tänään erilainen kuin Taimaalla, erilainen kuin Ruotsissa saattaa olla. Mutta kumminkin, että meillä on nämä piilotetut kuvat siitä, mitä naiselle ja miehelle sopii, ja taloudellinen todistehan tästä aina on olemassa. Naisten euro on vieläkin 90 senttiä, 30-luvulla se oli 60 senttiä, 20-luvulla 50 senttiä, 1860-luvulla vain murto-osa miehen palkasta, mikäli naiset nyt oli palkalla. Olisin katsonut silloin vähän enemmän, mitä sanottiin rivien välistä tietysti.
Sitä voi tietysti myös vain vanhetessa oikein lukea. Mutta olisin katsonut myös, mitä sanoivat valtiopäivän ulkopuolella olevat henkilöt. Olisin ehkä kiinnittänyt vielä suurempaa huomiota kuin mitä todellisuudessa tein Fredrika Runebergin lausuntoon. Hänellähän ei ollut mahdollisuus puhua valtiopäivillä, mutta hän kirjoitti vuonna 1864 pojalleen, joka oli silloin Italiassa, Walter-pojalleen. I ett brev till sonen Walter skrev hon att lagändringen för kvinnan innebar en skymt av den första stråle av erkännande att hennes plats dock icke är emellan barnet och dåren. Tämä päätös näyttää sen, että lapsen paikka ei ole enää lapsen ja hullun välissä. Naiselle annetaan jotain muuta arvoa. Eli mikä oli tapahtunut? Tällainen ikivanha sukupuolisopimus oli hieman järkyntynyt, hieman järkyttynyt. Ja mulle tämä sen selityksen selittää sen suuren keskustelun. Se oli tavallaan uskon asia, johon kaikki mielellään puuttuivat. Raija Julkunen, joka on tunnettu tasa-arvon tutkija, Suomen tasa-arvon, siis tämän tai 1900-luvun tasa-arvon tutkija, on myös todennut tästä sukupuolisopimuksesta Suomessa, että siis nämä kysymykset, missä sitä vähänkin järkytetään, esimerkiksi aborttilainsäädännöllä tai säätämällä perheväkivallasta jotain, tai naisten palkoista tai naisten kiintiöistä, kuten silloin, kun meille tuli tasa-arvolaki, niin se herättää verrattain suuren keskustelun, enempää keskustelua kuin muissa Pohjoismaissa, ehkä enemmän kuin muissa Euroopan maissa. Se on syystä tai toisesta herättää paljon keskustelua Suomessa. Kun näitä asioita hieman käsittelin, mutta mitään tämmöistä teoriaa mulla ei ollut käytössä, niin otin silloin käyttöön paljon Irma Sulkusen selitysmallia siitä, että kehitettiin semmoinen kaksijakoinen kansalaisuus. Että naiset saivat kyllä näitä oikeuksia, jotka pidemmän päälle johti sitten kansalaisoikeuksille, mutta samalla rakennettiin kaikenlaisia aitoja naisen ympäri. Eli lähinnä väitettiin, että tämä kodin sfääri on ainoa, missä nainen voisi turvallisesti vaikuttaa. Ja nainen on tapojen ja kodin enkeli ja tämän tyyppistä. Mikä Sulkonen, minä ja moni muu naistutkija on katsonut tavallaan sorroksi. No tänään jälkiviisas naistutkimus tietää, että ne käsitykset, joita oli ennen tätä, oli ehkä vielä loukkaavampia tai kummallisempia. Nainen oli tyhmä, en tyhmä tai viekas tai epärehellinen en poikke med klumpfote mer värd än sju flickor, här oli myös ennen tätä aikaa tavallinen sanonta. Joten tietysti suhde naiseen kehittyy samanaikaisesti kuin yhteiskunta, ja se seuraa muuta kehitystä, ei ole ehkä niin vankka asia kuin nuori naistutkimus ajatteli sen olevan. Jos saisin tehdä tämän uudestaan, niin tutkisin tietysti myös tarkemmin, että mitä puhuttiin siinä toisessa keskustelussa, joka oli niin vilkas, eli viinanpoltosta. Miten paljon siellä esitettiin väitteitä suomalaisista miehistä ja viinanpoltosta miehiin liittyen? Tässä voisi varmasti olla yhteyksiä. Ja esimerkiksi Pirjo Markkola ja Ann-Katrin Östman ovat onnistuneesti näyttäneet, miten torpparikysymys myös kytkettiin nimenomaan tällaiseen sukupuolisopimukseen, jossa sitten yhtenäisesti sovittiin miehet, että itsenäistymässä Suomessa mies ilman maata ei ole oikein mikään mies. Tavoite oli kyllä, että mahdollisimman moni mies pystyy omistamaan jonkinlaisen maakappaleen. Julkaistu myös Historisch Tidskriftissä viime vuonna.
Joo, eli päättäisin tällä kertaa sanomalla, että yhtä tärkeää olisi tutkimukselle kuin tietää, että minkälaisia naisia hyväksyttiin suomalaiseen kansakuntaan, on se, että minkälaisia miehiä ei hyväksytty, mitä miehiä vastaan, mitä maattomia miehiä vastaan tai viinaa käyttäviä miehiä vastaan esiteltiinkään siinä viinapolttokysymyksessä. Tämä on vielä tutkimatta. No niin, kiitoksia. Tämä oli ihan mielenkiintoinen rinnastus. Viinapoltto, aivan niin kuin tässä todettiinkin, niin se oli näitä merkittävimpiä kysymyksiä, jotka olivat valtiopäivillä esillä. Ja viinaa polttava ja viinaa kuluttava maaton mies, niin on ihan mielenkiintoinen tutkimuksen aihe. Siinä missä täysivaltaiseksi tuleva nainen. Kun kuuntelin tätä esitelmää, niin sellainen kysymys tuli minulle heti mieleen, ehkä tällainen kvantitatiivinen lähestymistapa, että nämä 744 hakemusta, mikä oli näiden sitten seuraus? Oliko, että siis moniko menestyy ja moni ei menesty, ja miksi? Suurin osa menestyy just siksi, että maailma oli jo sen näköinen, että se oli parempaa. Tosiseikkoja vain vahvistettiin myöntämällä tätä eri oikeutta. Mikä muuten, jos saa vielä jatkaa tässä, niin Suomen nainen sai tässä täysivaltaisuuden. Mikä oli ympäröivien alueiden tilanne? Siis Ruotsissa oli aiemmin myönnetty ilmeisesti. Ruotsissa oli ja Venäjällä oli jo vuosikymmeniä aiemmin. Eli Suomi oli tässä, niin tässä tämä konservatiivisuus tuli tässä jo aiemmin esille, niin tässä nyt on esimerkki tästä konservatiivisuudesta, siis ainakin lakien ja asetusten. Niin, ja sitten siitä, että valtiopäivä ei ollut kokoontunut. No aivan niin, aivan tietysti. Niin, olkaa hyvä. Joo, miten tämä suhtautuminen naisiin ja naisten oikeuksiin sitten oli erilaista eri säädöissä? Oli kyllä erilaista, ja konservatiivisimmat tässä mielessä oltiin pappissäädyssä ja jotkut talonpoikaissäädyn edustajat. Mä luulen, että sillä tavalla ei pysty, näkemys naisestahan seuraa usein niin kuin poliittista näkemystä, ja jokaisessa säädyssä oli vähän eri poliittisten suuntien edustajia, eli niin kuin on aika liberaalilla on aika selkeä naiskäsitys, konservatiiveilla toinen, ja näitä pystyy näkemään kaikissa säädyissä. Mutta kuten mä sanoin, niin helpoimmin tämä uudistus oli, niin kuin hyväksyttiin porvaris- ja talonpoikaissäädyssä. Joo. Niin on kaikkea. Niin kuin tässä mainittiin, tämä erivapaus, jota 1800-luvun loppupuolella sitten naisille erilaisissa asioissa annettiin, näin myöskin yliopistollisen tutkinnon suorittamisessa, niin siinähän oli tietynlainen piilosanoma, kun se päätös kuului, että hänelle myönnettiin sukupuolestaan kuolimatta oikeus. Joo. Totta. Niin on kallon. Kysyn, millainen oli naisten perimisoikeus tähän aikaan, ja miten se on kehittynyt? Joo, se oli ihan 1734-vuotislaista lähtien sellainen, että kaupungissa miehet ja naiset perivät saman verran, ja maalla tyttö sai 1/3 vähemmän. Ja silloin Jutikkala on näyttänyt usein lehmän ja metsäpalan, jos sitä oli. Niin, ja sitten voi vielä sanoa, että Ruotsissa oli jo myös tämä niinku tasavertaisempi perimisoikeus toteutettu. Voidaanko tunnistaa joku niin sanottu first lady silloin 150 vuotta sitten tässä maassa? Joo, hyvä kysymys. Siis tarkoitatko naisasian nainen vai? Joku sellainen, joka nyt olisi jollakin tavalla. Ne varmasti ei ollut samoja ihmisiä. En usko, siis semmoista vähän feminististä. No joo, tässä voisi ehkä niin kuin tavallaan Fredrika Runeberg oli sekä korkeassa asemassa, että hän ajatteli mahdollisesti vähän feministisesti.
Mutta sellainen, joka kirjoitti valtiopäivistä, oli Adelaide Ehrnrooth, joka oli ensimmäisiä lehtimiehiä. Jos haluaa, niin voi sanoa, että ensimmäisiä naispuolisia lehtimiehiä. Mutta hän siis kirjoitti ja hän kirjoitti kirjoja myös. Mä just näin sen kysymyksen. Siis se mikä nähdään, se taulu, kun tullaan sisään tänne valtioarkistoon, se näyttää hyvän sen tilanteen, että naisilla ei ollut ääneoikeutta, mutta ne olivat kyllä siellä seuraamassa läheisesti tilannetta. Niin, olkaa hyvä. Saanko puhuttua tähän? Joo. Niin, tämä tämmöinen first lady -käsite kai viittaa lähinnä presidentin puolison tai vastaavan henkilön. Ja hovirouva Aurora Karasin oli se, joka valtiopäivillä niin kuin otti vastaan kaikkien suomalaisten puolesta sekä omassa kartanossa että niissä tanssiseissa. Joo, totta. Kyllä sellainen henkilö oli, hänellä oli virallinen korkea asema hovissa. Joo, joo. Ja tämä on kaikki sangen huomauttavaa, koska hän oli naimaton, siis leski siihen aikaan. Joo, se oli myös erikoista. Että keisari tietysti luotti häneen, mutta just että näin moderneja oltiin tavallaan. Jaha, vielä lisää. Joo, vielä yksi kommentti tuohon, kun säädyillä oli hiukan erilaisia näkemyksiä naiskysymyksissä 1800-luvun loppupuolella. Ja totesi, että pappissääty ja osa talonpoliittisesti ja nimenomaan vastusti näitä uudistuksia. Niin tässähän on taustalla tietysti sellainen raamatullinen näkemys, jonka mukana ajateltiin, että tämä on jumalallinen maailmanjärjestys, että kullakin on oma paikkaansa kullakin säilyllä ja kullakin sukupuolella, ja tämä loukkasi tietysti tätä näkemystä, ja Suomessahan oli vallalla tämmöinen biblisistinen suuntaus pappisten johdossa, jossa sitten tämä vanha muinainen järjestys niin kuin samaistettiin ikuisen totuuden kanssa, ja vain harvat poikkeukselliset uudemman polven pappismiehet sitten innostuivat näistä naisvapausaatteista. Joo, oli selviä eroja. Tai eri näkemyksiä oli, mutta loppujen lopuksi, kaikissa säädyssä loppujen lopuksi, kun oltiin vaan saatu niin kuin päästää, miten se nyt sanoo suomeksi, kaasut, niin sitten asiaa pystyttiin yhtymään. Jaha, vielä lisää ilmeisesti. Haluatko joku kommentoida vielä vai? Joo, olkaa hyvä. Mä olen Hannele Kulonen, olisin sellaista kysynyt, että miten valveutuneita ylipäänsä nämä olivat nämä valtiopäivämiehet, kun ei ollut mitään politiikkaa tai tällaista, missä he olisivat harjaantuneet käsittelemään asioita ja harkauskirjallisuus tai sitten on se ainoa kirjallisuus, mitä on lukenut. Joo. No nehän on julkaistu nämä kaikki puheenvuorot. Ja ei ne huonoja ole. Mistä sen oppi? En tiedä. Kirkossa aina jotkut Ruotsin suurimmista kirjailijoista ovat vapaa seurallisista piireistä. Kyllä sitä oppii eri paikoissa ilmaisemaan itseään. Mä ymmärrän kyllä, tuon kysymyksen ei viitattu paljon niin kuin kirjallisuuteen tai noin, mutta sen voi itse lukea ja ehkä yllättyä siitä, niin kuten osa mun tutkimus myös näytti, että siis yhteiskunta oli siviilimpi, ehkä myös sivistyneempi kuin mitä luullaan. Mutta kyllä se on myös totta, että oli nämä, jotka kovasti tarttuivat semmoiseen raamatulliseen ja ikivanhaan näköön asioista, että näillä ehkä ei ollut sitten mahdollisuus jäsentää ajatuksiaan. Minä puhuttua tähän vähän, kun valmistaudun vähän, kun vilkaisin niitä asiakirjoja, niin heti ensimmäisessä valtiopäiväistunnossa talonpoikaisäädyn puolesta esitettiin, että kaikki myöskin suomenkieliset puheet hyväksyttäisiin ja käännettäisiin. Ja silloin tämä talonpoikaisedustaja sanoi, että koska talonpojat eivät ole saaneet niin kuin monet muut käydä koulua ja oppia siellä ajattelemaan niin nopeasti ja ymmärtämään näitä asioita niin hyvin. Mutta sehän on koko tämä minun tutkimukseni pääteesi juuri, että Suomeen oli yliopistomaailmassa syntynyt siis semmoinen intelligentsia, joka
toimitti sanomalehtiä ja huolehti yhdistyksistä ja sitten myöskin muodostin varsinkin tämän liberaalisen ryhmän valtiopäivällistä kaikki. Ne oli kaikki entisiä ylioppilasosakuntien ja ylioppilasjärjestöjen aktiiveja, jotka olivat jo 1840-luvulla kasvaneet tähän kansalaisuuteen ja sitten toteuttivat sen 60-luvulla. Jos minäkin saan verrata omiin tutkimuksiin, niin kuin tässä, tässä kollegani Dr. Ramsekin oli näyttäkeli. Jos vielä lopuksi saan kommentoida vielä tätä sillä tavoin, että mikä arvo on sitten annettava sille, että kylän yhteiskunnassa oli päätöksentekoa myöskin talonpoikaissäädyssä, pitäjän kokoukset ja muut, niin näissä käsiteltiin kuitenkin yhteisiä asioita toisella tasolla toki kuin valtakunnallisella tai suuriruhtinaskunnan tasolla, mutta kuitenkin jonkinlaista harjaantumista tässäkin on.